prosenttinen. Suvelle se on silleen, että sillä jää hännän juuresta niin tämän verran. Ja mustille se on just hännän kohdalle. Siinä on taas vähän vaikea sit nostaa häntää. Taas saman kokoiset. Ajattelin, että se varmaan musta oli silloin vielä pienemmä, niin että ei ollut kasvanut isompi, mutta kyllä se on hyvä koko. Kiire. Se kyllä paimen sen jälkeen, et ei siinä, mutta se siinä on totta. Ainakin pitää vetää. Veikalla on täystyö tuolla. Hyvä käsireeni. Ihan hyvä, että haistaa. Hyvä, että sä olet muuttanut. Joo, oli ihan hyvä. Mä en mustikaa kovaa vetänyt, mutta on paljon paremmin kiinni siitä. Ja toi